Kauheaa iltaa. Meillä on tässä uusi kauhupeli, joka on Lovecraftianista kauhua Japanista. Tämä yhdistelee sekä niinku tällaisen tämä vuoropohjan peli siis. Yhdistelee tota noin niinku seikkailupelin ja roguelike pelin parhaita piirteitä tutkimiseen ja ongelmanratkaisuun. Ja tämä on tosiaan niinku kosmista kauhua. Ja mikä tämän tekee mielenkiintoiseksi on se, että tämä on tämmöinen todellakin valju retroluukki. Tämä on Microsoft Paintillä tehty kuulemma nämä kaikki grafiikat, mikä on aika huikeeta. Yleensä Paintia ei nimittäin mihinkään käytetä. Mutta että katsotaan, lähteekö tämä käyntiin nyt sitten. Kirjoittu tietokone. Sanokaa sitten vaan, jos niinku musiikit alkaa raastaa korvia. Nää on ihan huippuja, huippuja kyllä nää äänet. Erilaisia retropaletteja. Tämä on ehkä parhaimmat. Erilaisia kampanjoita, mitä voi käydä läpi, ja tää on vielä niin kuin ihan totaalisesti niin kuin kehityksen alla. Ja tästä ykkösestä pitäisi itse kannattaisi aloittaa. Tässä pystyy myös niin kuin generoimaan itselleen niin kuin tämmösen tulhumysteerin. Fifpleillä voi valita vaihtoehtoja tästä Harbinger of Doom. Peilejä johdattaakseen hulluuteen ihmisiä. Okei. Lepää kotona, niin Doomi nousee. Eli Doomi on, jos se menee 100%, niin sä vaan tullut ilmeisesti hulluksi. Tällä olisikin nyt voimakkuutta enemmän, niin se ei vaikuta niin kuin tuohon niin kuin lyödyn vahingon määrään, vaan niin kuin enemmän niin kuin potmistarkuuteen. Tietous. No
OLED 5. Ai, täällä yliopistopaikkaa tulee jalan. Niin, mulla ei ole asetta. Ilman asetta niinku olisi pitänyt ehkä käydä kaupassa. Pääsikö tuota pakoon? Ei.
nättiä, se onnistuu. Mielenterveyttä kuluttaa loitsut. Joo, mikä ettei. Okei, mä saan lisää loitsuja. Kauterit. Joo, vähän terveyttä lisää. Kävistä olen noin. Niljakkaan. Goiso. Tulee näin. Good size. Casting spells, Ranger Doom. Okei, okay, ei tarvita heittää loitsuja sitten enää. Legend from the prefecture heals tell the small village of proper civilization and up there for the delay. Okay. Kiva. Mä en legendla mitään asetta. Se olisi kiva löytää. No ei, tuli kirous. Shop for it. Miksen mä näen tota noin? Okei, jakussolta saa jotain olla.
tervetuloa takaisin. Satamassa asuu puoliksi syväläisiä. Joo. Huonosti me hyvänosti kävi. Tässä on muutenkin vaihtoehto.
Jaha. Mihinköhän? Tää on.
se avain, mikä meillä on. Okei. Lisää niin kuin mielenterveyttä takaisin. Keeper. Nähnyt liikaa pahus. Niinpä tietysti. Hän tekee doomia damagena. Oho. Thank you.
Doomia. Ja Doomia lisää. Sepä. See what's cooking. Okay.
latinalaista ei kirjalla. Okei, katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan kilpan paikkaan. Okei, se ei ole vaan hirveen paljon. Täytyy kynttilä. Tulee pomo tappelu. Jokaisella hyökkäyksellä voi nostaa dumia. Tää on kohtuullisen paljon tosi nopee. Tai itse se ei ole hitaampi. Tekee ihan hyvää vahinkoa. Ja... no ehkä käytämme vain äärimmäisessä hädässä. Kaikki on ihan huonosta kutossa. Okei, se taistelussa. We'll be right back.
sakset aseella. Reasonia, kiitos takaisin. Loppuvastustaja. Ja vaan menee. Sulakeriin. Tää minä vaan menee alaspäin. Kenen terveyttä on nyt? Olisi niin huono, niin nyt tulee niin selkeä just sen takia. Okei. Minkä mysteerin tutkin toisena? Mä aloitin tosta. Tämähän meni tohon. Tämä tein viimeisenä. Eikö? Siinä on peili. Joo, ja näitähän on muitakin tämmösiä seikkailuja, mitä tällä pelillä voi niin pelata. Et voi tehdä ton oman seikkailunsa niin vaikka generoituna. Jota en ajatellut tänään kokeilla, mutta oli hyvin mielenkiintoinen kauhupeli. Kyllä täytyy sanoa. Tiliä tai sitten peliäänet on puolet kovaa, mikä tän pelin nimi on. Testing. Joo, eli tästä ihan oikeesti. Joo, tässä oli aika kovalla no volyymit. Elikkä World of Horror, tää on kahden tyypin tekemä, itse asiassa niinku tämmönen indie-tuotanto. Paintbrushilla tehty nämä maisemat, ja tää on niinku roguelikea ja seikkailupeliä sekaisin. Eli tässä voi niinku tutkitaan mysteerejä Japanissa, ja voi vaikka niinku kustomoida itselleen niinku tämmösen playthroughn. Ajattelin päättää, että tällä hetkellä nyt oli aika hyvä, joo. Tää oli vaan liian kovalla tää pelin äänet. Tervetuloa lähetykseen, olin juuri lopettelemassa, mutta ei se mitään, bodina voi katsoa tän ensimmäisen läpipeluun tässä niin kuin välittömästi tämän jälkeen. Mutta tämä on tosiaan niin kuin indie-peli kehityksen alla Early Accessissa, ja tänne tulee niin kuin lisää näitä tämmöisiä kampanjoita. Me pelattiin tänään tätä niin kuin tutoriaalia ja sitten ensimmäinen kampanja juuri läpi. Mutta hyvää yötä täältä näin, ja tosiaan niin kuin nähkää mukavia unia.